No niin, tervepä terve ja sehän on rahat tullut ja kaupassa piti heti käydä, että totta kai. Katsotaanpa. 30 euroa meni näihin ostoksiin ja minä katsoisin itse, että tässä ei nyt hirveästi semmosia höpö-höpö ostoksia juurikaan ole, että täällä on vakiota ja sitten ei niin vakiota ja tässä on Lidlin ja Prisma ostoksia. Niin aloitetaanpa tällä vakioiden vakiolla. Entistä on vielä pikkuinen, mä panen tuonne. Sitten otin Milponan tzatziki, se on hyvä. Sitten vähän leipäpuolta, otin ruispaloja ja nää on tosi pehmeitä vielä. Sitten vakioitten vakio. Juustoviipaleet, ne oli loppu. Sitten vähän, nyt menee höpö-höpö osastolle, niin hiukopalaksi jos tulee, niin voi ottaa tuosta burgeria sitten suuhun. Joo, sitten otin yhden valaammin aterian, kun on vähän semmosia vinkkejä, että on vähän laiskuutta ilmassa, niin kartanon pyttipannua otin yhden. Se oli sitten siinä. Sitten Prisma-ostoksia. Täällä on kotimaista perunasalaattia. Sitten testiin otin tämmöstä Torinon tumma kierre, niin tämmöstä pestopastaa. Katsotaan, jos siitä saisi tehtyä jonkunlaisen videonkin. Sitten harvinaisia ostoksia meikäläisen kassiin, niin kotimainen kurkku. Saapi leivän päälle silippua sitten. Sitten otin yhden riisipuuron kotimaista. Hyvä tuote. Sitten. Täysjyvää rakettipakettia. Tämäkin on ihan menneet testiin. Tää keksii tehdä tuosta sitten. Ja sitten johonkin ruokaan juustokerma. Joo. Sitten näitäkään ei ole vähän aikaa ollut. Näitä hinta on noussut, nämä on pari euroa noin kappale. Elikkä tillitonni kalaa. Ja siihen on sitten osoite jo löytyy sitten, jos laitetaan tästä näin. Mä ostin pitkästä aikaa niin maitorahkaa. Tai ei tää niinku, mitä tää nyt on. Maustamaton rasvaton rahka. Ja näihin liittyen niin minä pistän tähän videon loppuun niin sitten tuon. Videon mitä niistä tulee. Sitten lihaa puolta. Yksi kananjauhen lihaa. Ja sitten riisikakkuja. Ja sitten täällä on laktoositon maitojuoma. Kahvimaijoksi. Joo, nepä oli ne ostokset aika lailla siinä, että niillä sitten täytyy mennä jonkun aikaa. Ja tosiaan niin tässä on nyt sitten, minä tilasin Fiksu Ruualta tilasin taas paketin. Oli hyviä tuotteita, ei sillä lailla niin voisi sanoa, että ihan asiallisia tuotteita on nyt siellä. Mutta joo, minä teen unboxingin videosta, kun se paketti saapuu. Tässä, varmaan tällä viikolla. Niin. Mitäs mulla? No ei mulla nyt oikeastaan tähän muuta ollut, että tämmöisillä eväillä nyt lähdetään menemään eteenpäin. Mutta hei, kiitos kun katsoit ja muistahan tilata kanava. Se on seuraava video. Moro!